Tervetuloa virtuaalinäyttelyyni Alkemistin taonta Varvasjärven kirjastossa. Käydään vähän läpi näitä tauluja. Siinä on jonkunlainen nimiteos ja minusta tämä elämä täällä maailmassa on semmoista takoa, mistä pitäisi saada sitä lyijyä tehtyä kullaksi tai timantiksi. Sillä töin tässä vähän ollaan. Näin minä käsitän sen. Se vaan on se matka semmoinen. Siinä on seppä, joka meissä kaikissa mielestäni löytyy. Kuka takkoo minkälaisesta metallista lyijystä ja minkälaisessa ahjossa ja millä vauhdilla, se on sitten jokaisen oma asia. Siitä se alkaa. Siinä on Harrikan taonta. Se on yksi semmonen ensimmäisiä vähän isompia öljyväritöitä. Tämä taulu on ollut Pieksämäellä näyttelyssä muun muassa. Ja siinä on sitä Akseli Kallelan kalevalaista, vähän humoristisesti on tuonut sitä juttua. Joku kiinnostaa kalevalaisuudessa ja Kallelan töissä kovasti. Siinä on minun versio tästä lajista. No, tässä on vähän sama aihe, Kallelan juttuja ja kalevalaisuutta ja on vähän yhdistelyjä. Ja siinä on kanssa valon miekalla töitä. Käytetään sitä valon puolustamiseen. Ja onko se sitten pimeys, mikä se on, millä sitä puolustetaan ja yritetään sitä valon puolta ja tuoda esille. Ja neito edustaa nyt semmoista kauneutta, mitä on mukava ja syytä puolustaa. Tässä on tätä intiaanikulttuuria ja aihetta, ja tämä on ollut puhutteleva. Geronimo on viimeinen vapaa apassi, antautui 1886 ja Kempatuulen vangita pois. Ja vapaus on minusta aika tärkeä teema tässä elämässä. Se on meillä kaikilla jollain lailla solutasolla, tiedostettiinpa sitä tai ei. Ja jokainen taas soveltaa sitä omassa elämässä omalla laillaan. Ei ole varmaan oikeaa eikä väärää, mutta ehkä se aika moni saisi lähemmäksi sielun mielen rauhaa, kun saisi sitä vapautta itselleen. Sitä Geronimo taisteli viimeiseen asti. Ehkä varmaan vähän likaisinkin keinoin, varmasti. Hän ei omienkaan joukossa saanut hyväksyntää ja on lukenut niitä tarinoita ja kyllä helppo ymmärtää miksi. Että se on niin pakkomielteistä vähän tuulimyllyjen vastaan taistelua, että se sai puolin ja toisin aika pahoja koston kierteitä. Siinä on valon soturi. Tuosta valosta oli puhe ja alettaisiin ne soturit saada sille valon työlle. Ja se on taas kerran, mitä se kenenkin kohdalla on. Se voi olla hyvin vaihtelevaa. Ei ole taas yhtä ainutta oikeaa. Mutta näitä miehiä, henkilöitä, naisia tarvitaan mielestäni tässä ajassa aika kovasti. Alettaisiin tuoda sitä
valojuttua esille. Ja sillä intiaanin viisauksissa on ollut pohjimmiltaan hyvinkin se juttu. Toki se on rönsyillyt sillä monenlaisissa ongelmissa, koska he on ihmisiä ollut ja se on niitä kostonkierteitä on ollut paljon monestakin syystä. Siinä on Mangas Coloradas, hän on ollut jättikokoinen apassipäällikkö, kuollut 1863, tapettu telottamalla suurin piirtein. On ollut huomioon herättävä mies, missä on kuulemma liikkunutkin. Ja jännästi jonkunlaista semmoista heimolaisuus, onko sillä jopa jotain muistoja solumuistissa. Kenties. On silleen väkevä persona minun mielessäni, muistossani jotenkin. Puhistusta sille riittää kyllä. Valon sotuudelle niissäkin ajoissa anteeksi antaa. Sitten siinä on viisaus, siinä on vanha intiaani nainen mummo. Monessa intiaani heimossa vanhat naiset on ollut melkeinpä suurimpia auktoriteetteja. He on monessa asiassa monesti sanonut viimeisen sanan. Siellä on ollut se oikea viisaus. Se on ollut sen ajan YouTube ja netti ja Google, mistä on löytynyt hyviä vastauksia. Puhdistus. Siinä on jonkunlainen semmoinen sisäinen puhdistumisprojekti. Sitäkin riittää meillä ihmisillä ja allekirjoittaneillakin on jo varmaan ihan hamaltappiin loppuun asti. Siinä omanlainen liitti on, että violetti liekki ja sais vähän sakkoja pois näistä alitajunnasta ja päivätajunnasta kaikesta ja vähän virtaavuutta, vesi edustakoon sitä ja femiinisyyttä tarvitaan siihen maskuliinisuuteen, että tasapaino säilyy. Semmoinen on siinä. Sitten agapektus. Se on vähän semmoinen samanistinen, kenties kuin joku opas mulle. Näin kuulin. Se voi olla hyvinkin yhteyttä odotellaan. Ilmestys. Jonkunlaista ilmentämistä on kanssa tämä maailmassa olo, mitä ilmennetään. Muun muassa vaikkapahan maalauksen kautta tai musiikin tai ihan normien työaskareiden, arkiaskareiden kautta. Ei se aina tarvitse olla niin ihmejuttuja ja siinä on semmoinen ilmestys. Kauneutta ja väriä haluan ilmentää näillä töilläni ja vähän semmosia utujuttuja. Unimatka liittyy jollain lailla siihen, että ymmärtääkseni mielestäni se mitä 5 aistilla koetaan tässä elämän nimisessä pelissä, niin se ei ole kuin pintaraapasuja, jonkunlaisia sielunmaisemia, kuvia, unia. On paljonkin. Niitä on mukava vähän tuuletella pintaan tai antaa niille jo
peilit. No silmistä sanotaan, että ne on sielun peilit. Siinä on jonkunlainen näkemys siitä. Inhimillistä ja eläimellistä. Mitä ne sitten kertoo, niin se on taas sinne katsojalle. Vastuu katsojalle. Lapin taika. Pohjoinen ja Lappi on Suomessa semmonen alkuperäiskansojen samanistinen perus maisema, maailma. Tuntuu, että sieltä on kenties pitimmät historiat. Toki kalevalaisuus, karjalaisuus ja on kaikkialla. Kunhan niitä silleen on arvotella, mikä on vanhinta, mikä parasta. Ei ole juttu siinä, mutta Lapissa siinä on jotakin taikaa. Sitä on halunnut tässä tuua. Siinä on Lapissa on taikaa, se, joka siellä on käynyt ja paljon käynyt. Aika moni on sitä mieltä. Entiset elämäni. Kukapa uskoo sitten mihinkin. Joku joulupukki, joku Jumala ja se on minusta ihan vapaa kenttä. Siinä on viikinkisotu ja siinä on kanssa se vähän se miekka teema ja vähän siihen, että se miekka olisi johonkin muuhun työhön kuin siihen toisen kylykkeen tai kaulavaltimolle. Että se olisi se valon miekka. Se on semmoinen työkalu. Siinä on silkkitietä ja tämä intiaani jutut on hyvin vahvasti ollut viime aikoina todella puhuttelevia ja hyvin väkevästi esillä. Apo soittaa itse ja siinä onko Siberia vai Lapin samaa, niin tämmöisiä tarinoita on tullut vastaan. Siinä on semmoinen näkemys. Ihmetys. Minusta maailmassa on paljon ihmettelyä, kun siihen maltetaan hiljentyä. Tahtoo olla vähän kiire jonkun ihmeellisen virvatulen perässä. Siinä se virvatulipallo ja vesivirta ja on vähän femiinistä naiskauneutta. Ihmetellään maailmata. Siinä on sfinksi. Siinä on vähän muinaisjuttuja Egyptistä. Siinä on semmosia. Pyramidienergiasta on paljon juttuja ja sfinksistä, mitä se sisältää. Onko sillä henkistä merkitystä? Onko ne muuta kuin kivikasoja joskus tehtyjä? Niin se on jo fyysisesti ihmettelemistä ja onko henkinen vasta aukimassa, mitä sillä kenties on. Sitten 16 Uluru. Tämä Apojen alkuperäiskansat, nämä on kanssa ollut hyvin mielenkiintoisia ja on vähän lukenut ja opiskellut ja heillä on tosi suuri viisaus ollut ja on edelleen ja paljonko semmoista tietoa on alkuperäiskansalta, että sitä ei ole voitu tuoda vuosisattoon jopa tuhansiin julki, koska se on heti käytetty tässä maailmassa enemmän sinne sotahommiin kuin muihin. Ne voi monen mielestä olla semmoisia uskomusteorioita ja taruja, mutta niin kuin on vähän perehtynyt, niin tuntuu, että se jonkunlainen elämän perusfilosofia jopa löytyy, on sinne kirjoitettu.
Ja minusta se on näin. Siinä on enkeli. Puhutaan aina, että kaikilla suojelusenkeli on ja moni on sen tuntenut ja osa jopa nähnyt. Ja taas mennään sinne meidän aistin tuolle puolelle. Ja se on jollekin ihan utopistinen satumaailma ja minun mielestä siellä vasta oikea maailma löytyy. Tämä on satua, tämä meidän 3D-elämä tässä. Jollain lailla toki se on otettava tietysti aika tosissaankin, että sen saisi jollain lailla tentittyä suurin vartaloin niin sanotusti. Tässä näitä on. Tämä nyt on ensimmäinen semmoinen isompi oma näyttely, niin tämä nyt on alussa mulla tässä. Se on nyt siinä ja kauan sitä on jahkannut ja kyllä ne tässä minusta nyt pääseepi siihen valloon ja ne tuo sen julki oikein hyvin, mitä minä olen tarkoittanut, ja se loppuvastuu on sitten muille. Ja mukava on kuulla, mitä nämä muissa ymmärryksiä, muistoja tai kiinnostusta ja minkä verran ihmiset kerkii käydä tässä. Mukava jää seuraamaan. Kiitoksia. Jatketaan matkaa.